Moikka, mä oon Iida ja mä oon Onnenkavion yrittäjä. Onnenkavion toimintaan kuuluu kotieläinpiha, käsityökahvila, eläinleirejä, eläinsynttäreitä, heppapäiviä, heppakerhoja, tautusratsastuksia ja toimintaa kehitetään koko ajan. Eläinten seura on merkinnyt mulle itselle aina pientä hengähdyshetkeä arjessa. Ja musta on ihanaa, että pystyn tarjoamaan sitä nykyään myös muille. Onnenkavio perustettiin vuonna 2020 ja siitä lähtien toiminta on kasvanut tasaisesti koko ajan. Ensimmäisenä vuonna meillä oli pelkästään kotieläinpiha ja käsityökahvila, mutta nyt meillä on toimintaa ympäri vuoden. Onnenkaviossa työskentelee jo 6 nuorta omien 4H-yritystensä kautta. Meidän arvoihin kuuluu hyvinvoiva eläin, kiireettömyys ja se, että jokainen otetaan huomioon omana itsenään. Nykyään kun ihmisten elämä on aika hektistä, mä uskon, että Onnenkavion tyylisiä palveluita tarvitaan enemmän koko ajan. On tärkeää päästä vielä hengähtämään kiireen keskellä ja eläinten seuraa siihen oiva työkalu. Mun unelmana olisi päästä työskentelemään Onnenkaviossa täyspäiväisesti ja nyt ainakin tulevaisuus näyttää lupaavalta. Ei voi tietää mitä elämä tuo tullessaan, mutta aina kannattaa yrittää.